kasvoilla. Ja kun Annan kadun kaksi jo muutettiin, tehtiin juttuja pariskuntana. Silti myöhemmin ouesti harmittaa, miksi piti luvata, että saa kuvata. Sillä kun me elettiin, sä laitoit minun nettiin, niin kuin luulta minut tarkoitti. Tätäkö se tarkoitti? Kun me elettiin, sä laitoit minut nettiin, koko maailma mua katselee. Kuva mun valoista, yksinäisten taloista. Sinä munapää, et voi ymmärtää, ihmiset hauraita, vaikka haureita. Tietyt asiat on hyvä pitää itsellään, pienessä piirissä ei jutut leviä. Kaupan kassalla myyjä tuijottaa, onko nähnyt hän jo jotain enemmän?